Mennäänpä sitten yleensä tähän kysymykseen kansalaismielipiteen vaikutuksesta ulkopolitiikkaan. Onko tai oliko kansalaismielipiteellä vaikutusta siihen, että Suomi on nyt päättänyt ottaa maahan inkeriläisiä? En uskoisi. Tässähän on kysymys verrattain vaatimattomista mittasuhteista ainakin toistaiseksi. Ehkä sillä on ollut joku vaikutus. Joka tapauksessa kysymys on ollut siitä, että nämä ovat suomalaisia, jotka Ruotsivallan toimesta aikanaan on sille alueelle siirretty. Esimerkiksi uskonnoltaan ne ovat hyvin vahvasti luterilaisia, eivätkä ortodokseja. Niin että se, heihin kyllä soveltuvat nämä takaisinmuuttajien kriteerit, vaikka nämä suvut ovat siellä varsin pitkään eläneet.